Ihmiset näköalat täällä Jerusalemiin, ennen kuin se jää mennä taas, eli tuolla oikealla Suuntainen kupoli, Espere puolella, oli moskeessa. Niin kuin sanota menee, vuonna Jerusalemissa. Semmonen, mikä kans tulee tässä näkyviin, tuonne ihan kohta oikealle, tulee semmonen kylä kuin Al-Azariya. Tuossa nyt oikealle suoraan. Al-Azariya, arabikylä. Tulee sanasta Lasarus. Siellä on sen Lasaruksen hautakin. Tuossa oli Betania. Se Betania oli se paikka, missä Jeesus asuu, kun on. Ja semmoinen meni talonraunio. Ja siinä muistellaan semmoista, kun ne juutalaiset, että sekoittuu niihin assyrialaisiin. Niin ne on oikeastaan samarialaisia. Ja sitten tulee semmoisia tiettyjä teologisia kirjassa, kun kerrotaan. Mielenkiintoista lupa. Ihan kohta, mutta tullaan sitten merenpinnan tasokyltin kohdalle. Elikkä ollaan tultu 800 metriä alaspäin. Tulee tuonne vasemmalle. Sillähän on monta maailman ennätystä monta tuolla kaupungilla. Se on ensinnäkin maailman vanhin kaupunki. Kaupungiksi määritellään asutus, jolla on pysyvä, asutus. Hirveän kuuma kesällä. Siis kesälämpötilat on semmoinen elokuvasi kuumin kuukausi. Kosmetiikka tehtaita, mutta niitäkin on jo semmoinen kymmenisen kappaletta. Ihan ensimmäiset kalot oli Ahava ja TST. Ja sen jälkeen on tullut kaiken näköisiä muita. On Sea of Life ja Sea Beauty ja Engeliä ja Jerikoa ja vaikka mitä Sea of Life. Täällä on kehitetty esimerkiksi, saattaa osalle tästä tuntukin se Disco Key, semmonen semmonen pieni, mikä laitetaan läppäriin tai mihin tahansa tietokoneeseen CD. Otan tässä näin. Kurkista sitä kohta vähän tuon taka oikealle. Me ohitetaan nyt se Qumranin alue, missä ne kuolleenperin kärpäät. Tuossa on tuo korkea vuoristo, sitten tämmönen matalampi vuoristo. Näetäänkö matalammassa tulee aukko yhdessä kohta taka oikealla luola. Taka oikealla matalampi vaalea kallio, siellä on luola. Se on yksi niitä kuuluisimmista luolista, mistä löydettiin niitä kääröjä. Luola 4B. Siis sehän alkoi sillä, että sattumalta on 1947 yksi beduini poika löytää huolasta luukuista näitä tekstejä. Sitten siitä se lähti eteenpäin, ruvettiin etsimään niitä lisää. Sieltä alueelta löydetään kaikki vanhan testamentin kääröt, paitsi kaksi, Esra ja Nehemia. Ja sitten Raamatun ulkopuolisia tekstejä. Pimeyden ja valon lasten välinen käärö, temppelikäärö, yhteisön sääntökirja ja niin edelleen. Paljon erilaista. Essealaisista me puhutaan. Muuten ne löytyy sieltä luolista sen takia, että jossain vaiheessa tulevat takaisin hakemaan niitä, mutta tää yhteisö katoaa pois. Ja ainoa mitä siitä jää jäljelle on nämä kääröt tonne luoliin. Monet näkee symboliikkaa siinä, että justiin ennen kuin roomalaiset tuhoaa Jerusalemin ja temppelin, niin ne kääröt piilotettiin. Lyhyt selostus, mä en tulkaa mitä tässä selostetaan eri lasista. Okei, okay, welcome to the Dead Sea to Abba. Tervetuloa. Mulla on tämmöinen Lea Abateta. Tämä okei. We have here body and face creams with minerals from the Dead Sea according to the skin types. Eli täältä löytyy maailman ja ruumistuotteita eri ihotyypeillä. We have for all skin types body lotion, hand cream, foot cream and shower gel. No eri värit on ihotyypeillä. Kaikille ihotyypeillä tulevissa muuta sitissä. Tuossa on nyt vastaus esimerkiksi kehopapa.
aftershave, hand cream, shampoo, shower gel. Mielimisen parannajon jälkeen. Naama voide, shampoo. Shower gel. Käsivoide. Shaking. Diskus gel. Tulee tuossa pakka. Tuomusta mulla aina. Näin kauas piti tulla. We have for all people. Se kaksi niin helpottaa etsimistä. Ruotsalaiset! Tämä on selvä. Ei mitään. Ei meillä ole ruotsalaiset. Aivan ne ruotsalaiset. Silloin hyvä, että ruotsalaiset. Panehan itseasiassa kuntoon. Ei ole hiljaa, minä olen vanha ihminen. Minä voisin vain eläkeläisten asioita ajaa. Joo. Eläkeläiset pois kuopasta. Mutta kun tuntuu niin, että siellä tarvitaan nimenomaan eläkeläisiä. Kun ei, no niin, se ei tule. Niin, ei ole niin nuoret. Ei nuoret innostu. Ei ne innostu enää. Ei, siitä on ollut nyt, että vähän huolissaan ollaan. Että ei ole nuoria tulijoita. Se on niin hullua, kun nuoret ihmiset olemme, ne tulee edelleen. Niin se onkin. Niin. Joo. Niin. Onko tää sun mies sen Hannu Raume, joka soittaa? Serkku, joo. Joo. Voi mutta ei soita eikä laula Jarmo mitään. Niin. Joo. Ei. Mutta kyllä se oli silloin, kun ne kausti sen Konstajyhäkin oli. Joo. Tämä Hannu Rauma, voi hyvänen aika, että se oli jotain mahtavaa. Hannu Rauma täytti jo 70 nyt viime jouluna, että se siellä alkaa olla jo vanha pakkipaketti. Joo, joo. Ja sitten on sairastanut vähän, että se ei oikein paljon soita. Silloin on nämä niskat mennyt ja että se viulu ei enää sillä lailla kiinnosta enää. Joo. Mä muistan, kun tuo Paavo Nurmi. Yllätys, yllätys, Vanta on tuolla. Siis kaikki mitä täällä näette, niin on teidän käytettävissä ne nää varjot sun muut. Etsitte sieltä jonkun kivan kulman. Näette, siellä on suihkut muuten. Siinä rannassa on myös pukukopeissa, joka on tuolla, miehet, naiset. Pukukoppien välissä on ne lokerikot. Jos lokeriko haluaa vuokrata, niin tuosta kopista. Tuolta myös pyyhkeen vuokraus. Mutta siellä rannassa, siellä on semmoinen pieni niemenkärki, niin sieltä nimenomaan löytyy sitä mutaa. Niin siellä voitte sitten pistää päälle ne ja kuivattaa. Huom siellä, älkää tänne tulkee ne mutasina, vaan siellä pesette pois. Siitä ei välttämättä kannata mennä muuten sinne veteen siitä, missä sitä mutaa on, että liukastu naamalle, vaan menkää siitä, missä on vähän kivisempää. Kannattaa pitää kengät jalassa tonne rantaan asti, siis jos teillä on jotkut läpsytkät, niin pitäkää. No seinin kengät, koska toi on kuumaa toi maa. Rikkikylpy. Se on toi puukatos tuossa, pieni uimalla. Siinä on myös suolasta kelluttavaa vettä, mutta se on 40 asteista. Ja siinä on rikkiä paljon, se tulee tuolta syvältä maasta. Hopeakorut, ottakaa pois. Ne mustuu siellä muuten. Se on sen verran vahvaa toi Kuolleenmeren vesi, että se voi mustaa ne. Pullolle ei tapahdu mitään. Tää on hyvä testipaikka nyt kaikille, jotka uskaltaa testata korunsa. Täällä on monet suhteet kuule ollut kovilla, kun se häälahja muistukin, vaikka piti olla kuulua. Se sämpylänbaari kahvila, se on tossa. Vettä saa ostaa. Vettä saa ostaa sieltä, niin juu, siellä on vettä. Siellä on kaikennäköisiä juomia. No eipä muuta kuin nauttimaan. Toiletit on pukukopeissa. 3 astetta ehkä. Ainakin eturauhasvaivainen tohtii. Ei, niin. Noissa vähän vaihdamme nyt uimavaatteet myös pukukoppi tuolla. No niin. Thank you.
ei ole kiinni. Voi laittaako, on niin kova, sillä on kova rustaaminen, mulla on tää mystipää. No. Ei ois kivaa, niin ei sinne näkyis kuski suolipohjun haamuita mitkään. Joo. Kaikki ois pimeänä. Mä sitä, kun jos nää rusketaan jalkoja, niin... Enemmän tänä kuivaa aika huonosti. Sulla on ihan kuivan näköinen ja pahasta ja kaikilta. Mitä tulee märkää? Ei muista, jos osaa märkää. Suolasta tuo ja raskasta tuo vesi. Täydellinen naamio. Sen saa pysähtymään. Siinä on se punainen nappi tässä reunassa tai siinä. Jos tuosta punaisesta näpistä painat, se pysää. Joo, mä mutta menen nyt, niin mä vähän aikaa tässä. Niin. Joo, on vaikka auki. Tässä on tätä hienoa savia. Joo, niin. Sunkin kannattaisi vähän laittaa niin kuin tätä. En mie pane sitä. Aha. Kun mie en oikein halua sitä. No nyt. Tuliko te rekki? Joo. Ja nyt mä kerron. Että mikäli ei syyllistä löydy, niin kunta on valmis osallistumaan korjauksiin. Mammaton mukaan Jumala itse hautaa Mooseksen hänen haudapaikkaansa ei paljastettu. Minähän oli tämmönen ajatus takana, ettei Moosesta ruveta palvelemaan. Mooses vain oli väliä. Mutta jos te joskus Jordania menette, niin sitten menette käymään neuvopuolella katsomaan näköaloja sieltä tämmöistä. Tuolta muutamia kysymyksiä tuli vastaillaan niin. Rakennuksia, tuolla on luostareita vanhoja. Ja tuolla on lopulta alhaalla laaksossa Jordan joki. Ja tuossa muistellaan nimenomaan sitä, missä Johannes kastaja kastaa Jeesuksen. Sehän on tämä Jordan joki Israelia. Israelin ja Jordanian valtion raja, niin siinähän on kun armeija, joka sitä hoitaa, niin ei sinne muuta vaan mennä pompimaan. Siinä on kyllä semmoinen tulossa ensi keväänä kuulema. Ollaan avaamassa nimenomaan tuonne ihan semmoista paikkaa, missä pääsee ilman armeijakin lupaa siihen paikkaan, mutta kannattaako säkin nyt vielä tässä, kun Jordanian vieressä kuljetaan, siis Israelin ja Jordanin välillä on rauhansopimus. Mitä matalempi kanssa on 14.
Mä ostin tämän taatelipaketin. Joo. Ja tuonne voidaan viedä kotiin.